Sateista tiistaipäivää, terve! Tervetuloa uuden videon pariin taas. Tällä kertaa sivutaan kenkäasiaa ja maraton tuloksia. Eli siis käydään läpi noin 10 minuutin aikana 11 maratonia, mitä on juossut, ja myös vähän, että millä kengillä on niitä maratoneja juossut. Ensimmäisen maratonin juoksin vuonna 2004 Dublinissa. Olin siellä vaihto-opiskelijana ja aika hetken mielijohteesta päätin osallistua Dublinin maratonille. Itse asiassa oli Belfastissa, Iso-Britannia se kuuluu, niin siellä vaihdossa, mutta sitten Irlannin puolelle, eli Dubliniin menin juokseen maratonin ensimmäisen tämmöisellä Sox-silinterikengillä. Tässä pitäisi olla myös kuva niistä, minkälaiset ne on. Ei niinkään varsinaisesti kisatostut vielä, mutta oli juoksuun tarkoitettu ja niillä meni aikaa 2.46.07. Olin siellä 55. Ja päivämäärä oli 28.10.2004, eli se oli mun ensimmäinen maraton. Toinen maraton oli Frankfurtissa 2004 lokakuun lopussa. 2 vuotta siis myöhemmin, silloin rävähti jo ihan kunnon 20 minuutin ennätysparannus edelliseen juoksuun. Aika meni 2.26 ja 48. Olin siellä 18 kokonaisuudessaan siinä juoksussa. Ja jalassa oli Nikein Skylon kengät. Tulee ehkä tähän kuva kengistä ja tonne saattaa tulla juoksustakin kuva. Se oli ihan älyttömän hyvä juoksu ja en siinä vaiheessa vielä tiennyt, että montaa minuuttia ei enää ennätys paranekaan siitä juoksusta, mutta tämä oli tosiaan 2004. Seuraava maratoni oli sitten Joutsenossa Suomessa vuonna 2006. 2005 tuli akillesvaiva. Akillesta leikattiin, ei ollut tosiaan sakariorava niin kuin viime videolla mä sanoin, vaan akihintsa. Niin 2005 jäi välistä ja 2006kaan ei ollut ihan vielä paras kunto. Aikaa meni 2.30 ja 49. Se oli SM-maraton ja olin siellä 6 ja erostin parkannon urheilijoita silloin vielä. Jalassa oli Nikein Ice Streak kengät, ehkä näkyy tuosta. Oli mielenkiintoinen juoksu. Ratkaisin siinä SM-maratonin lopputuloksen HKV hyväksi sillä, että ohitin Turun urheiluton Tuomo Lehtisen jossakin vaiheessa kisaa. Mutta siellä oli itsellä niin 6. ja tämä oli 23.9.2006. Seuraava maraton oli jo aika totinen. 2008 Berliinissä kaverin Erik Hassin kanssa leireiltiin korkealla. Siitä ennen oltiin Kuhtaissa Itävallassa ja sitten St. Moritzissa Sveitsissä. Pääsin myös maaotteluun juoksemaan sitä ennen Helsingin Olympiastadionille. Noin kuukautta myöhemmin sitten Berliinissä juoksin ton 2.23.19. Ice Streakit oli silloinkin jalassa, Nikein kengät. Siellä oli 23. Silloin oli kyllä tarkoitus räväyttää alle 2.20, mutta ei se vaan mennyt niin kuin ei sitten myöhemminkään mennyt. Puolimatkan väliaika oli kuitenkin 1.10 alle. Ei ole tässä punttilapulla ylhäällä, mutta vähän siinä sitten hyytyi sitten puolimatkan jälkeen. Varmaan sen 3-4 minuuttia, mutta oli 2008 Berliini. Uran parhaita vuosia siinä vaiheessa kuitenkin eleltiin. Ja sitten oli Jyväskylässä seuraavana vuonna 2009. SM-maraton. Juoksin siellä tosiaan voimassa oleva ennätykseni 2.21.34. Olin toinen. Lewis Corin voitti. Minä olin kakkonen ja tosiaan toi Simo Vannas kolmas ja Anssi Raittila neljäs, niin kuin edessä videossa mainitsin. Jalassa oli uudet kengät, tämmöiset Nikein Lunaraiserit. Just on tuossa. Ne oli tosiaan tosi kevyet, aika kimmoiset. Oli siis kimmoiset. Ei ollut vielä hiilikuitua siihen aikaan keksitty, mutta ne oli ne parhaat, millä huiput siihen aikaan juoksi. Ja omasta mielestä se 2009 kunto ei ollut ihan mikään
paras mahdollinen. Se oli Kenian leireilyä keväällä ja sitten oli kantapään rasitusmurtumaa keväällä. Ja tosiaan 12. syksyllä sitten tuo maraton oli, joka meni ennätysaikaan. Jyväskylän juoksun jälkeen tuntui siltä, että kyllä se 2.20 kyllä menee, kun kovasti yrittää. Lähdin muistaakseni heti tammikuussa jo Houstonin maratonille yrittämään sitä juoksemaan. Se jäi juoksematta, kun tulin kipeäksi. Ja sitten vasta sitten Hampurissa keväämällä vähän myöhemmin, eli 2010, niin maaliasti pääsin ajalla 2.24.25. Olin 9. jalassa Lunaracerista. Erik Hassi oli silloin juottajana ja muistan, että oli vähän lämmin keli. Pettymys oli tietysti kova, kun oli tavoitteena kovempaakin päästä. Olin siinä kuukautta aikaisemmin tuolla Haagin puolimaratonin, joskus sen puolimaratonin ennätykseni 66.04, niin oletin, että 2.20 kyllä menee, mutta eipä mennytkään. Ja olen vähän harjoittelua siinä analysoinut, että saattaa olla, että paras kunto oli sitten siinä maaliskuulla ja huhtikuulla. Ehkä ei se vire ollut ehkä ihan niin hyvä. Ja muistan, että siinä Portugalissakin leireilin ennen Hampuria. Ja tosiaan kävi vielä silleen, että mä menin Rotterdamiin suoraan leiriltä. Keskeytin siellä. Ei kulkenut. Oli hartiat jumissa ja jotakin. Ja sitten kuukautta myöhemmin juoksin Hampurissa ja pääsin maaliin. Että sinänsä se oli ihan työvoitto, mutta 2010 ja 25.4. pistetään tuohon kuva. Löysin netistä myös siitä kisasta juoksukuvan. Edelleenkin uutta tuuttiin. 2011 Frankfurtti. Silloin piti mennä kans 2.20 alle. Ei mennyt. Meni 2.23.26. Olin siellä 51 ja päivämäärä oli 30.10. tosiaan 2011. Sitten oli nämä uudet, tuossa näkyvät airstreakit jalassa. Edelliset oli vihreitä, nämä oli tämmöiset oranssin väriset. Kyllä huiput airstreakeillä juoksi. Itsellä oli vähän se tuntuma, että näihin Lunaracerin verrattuna, niin oli vähän kovemmat ja tuntui, että ei niin hyvät ja toimivat, mutta selittelyjä ja tämmöinen tulos 2023, että siinä kun oli edellisen kerran ollut 2004, 6-7 vuotta aikaisemmin, niin kyllähän se nyt 3 minuuttia lähti, mutta ei tosiaan maaginen 2.20 raja alittunut. Tai siinäkin juoksussa puolimatkan väliaika olla alle 1.10, että sen perusteella, mutta en oikeastaan jaksanut kunnolla kertaakaan maratonia kokonaan niin kuin loppuun asti juosta, että aina tuli se 3-4 minuuttia ehkä takki sitten jälkimmäisellä puoliskolla. Joku jälkiviisas voisi sanoa, että vauhdinjako ei ollut hyvä ja olisi pitänyt hitaampaa aloittaa. Ehkä niinkin, mutta itse ajattelin, että kyllä maratonilla vauhti aina pikkasen tippuu. Sitten seuraava maraton numero 8 Jyväskylässä 2013. Voitin Suomen mestaruuden. Aika oli 2.27.22. Jalassa taas Lunaracerit, sininen väri. Täällä tässä löytyy. En muistanut näyttää, että tämä oli se edellinen malli. Niillä on juostu puolikas 6.6.04, mutta on juostu myös sitten maratoni. Okei, tässä enää, mutta on maratonajan myös sitten siihen kirjoittanut. Nämä on näitä Lunaracer-malleja. Tähän voi sitten esitellä, että pohja ei ole mitenkään hiilikuitu pohja, mutta tosiaan materiaali oli äärimmäisen kimmosa ja se sopii omalle askelille tämmöinen pohjan rakenne. Päällimmäinen todella ohut ja kevyt. Oli maailman parhaat pitkän aikaa. Maraton numero 9, Tukholma 2015. Siellä oli tämmöinen kutsukilpailu, eli Pohjoismaiden mestaruusmaraton sinä vuonna. Päätettiin järjestää ja varmaan Tukholman maratonin järjestäjät Maksoviulut liitto sitten koordinoi sitä asiaa. Juoksin siellä 2.30.18. Muistan, että oli vesisadetta. Siellä oli kokonaisuudessaan 18. Senkin muistan, että
Suomen joukkueessa oli Jussi Utriainen, Aki Nummela, minä, sitten oli Marko Tuokko ja Teemu Toivanen, ainakin nämä. En mahtunut ihan siihen kolmen parhaan joukkoon, että en saanut sitten edes joukkueen mitalia, että muuten Suomi oli mitaleilla, mutta en muista oliko joukkueen mitalla niin kuin monessa, mutta 2.30 meni ja tämä oli 2015 ja samat lunareiserit oli silloin jalassa. Myöhemmin on vaihtanut tähän tämmöiset pikakiinnityssysteemit, lähinnä kun on triatlonia ja duatlonia juossut, niin saa sitten nopeasti kengät jalkaan. Aina ainakin treenikenkinä ihan hyvät vetotossut radalla. Toissa kesänä vedin vetoja näillä aika paljon, mutta sitten viime kesänä vähän ja ei oikeastaan ollut käytössä ollenkaan. Uutta tuuttiin ja maraton numero 10, Jyväskylä 2017. Tuossa rantaraitilla kolmatta kertaa juoksin omassa kotikaupungissa. Sitä tunnelma ja aina on ollut hieno juosta ja startata. Silloin prossia tuli vielä ja aika oli tuo 2.33 ja 2.21. Siinä seurakaveri Jonathan Kilpelän ohitin tuolla Kuokkalan sillan alla viimeisellä kympillä tai viimeisellä vitosella. Tässä kissa pois pöydältä. Oho, noin. Ohitin Jonathan Kilpelä ja seurakaveri sain pronssia. Jaakko voitti. Henri Ansio oli kakkonen ja itse sitten sen pronssimitali. Eli oli väri suora siinä vaiheessa, kun 2009 olin kakkonen ja 2013 voitin. Ja jalassa oli nuo lunareiserit, joo, kyllä, nuo siniset. Maraton numero 11 Jyväskylässä viime syksynä 2021 vuonna. Se meni ihan hyvin näillä uusimmilla sitten näillä Vaporfly-kengillä, missä tätä hiilikuitua on ja pehmustetta ja rakenne on aivan erilainen aikaisempiin verrattuna. Suosii myös veteraanijuoksia. Oli sen verran hyvä juoksu, että parani 2017 vuodestakin aika pari minuuttia ja aika oli 2.31.05. Siellä 8 olin ja tosiaan niin noin 2 minuuttia kovempaa kuin 2017. Olisiko kenkien ansiosta tai jotakin. Ihan hyvässä kunnossa noin muuten oli. Tietysti vähän vanhempi, eli ikä oli 43 sitten siinä vaiheessa. Summa summarum tähän loppuun vielä, että 10 maratonin keskiarvo on 2.27.14 tällä hetkellä. Tämä selviää tilastopajan sivuilta, mistä niin kuin tämänkin tilaston on ottanut. Se on se maksullinen se palvelu, mistä näkee niin kuin vähän tarkemmin näitä tietoja, mutta siinä on tilastoitu varmaan kaikki omat juoksut ja sinne tilastoituu muidenkin juoksut, varsinkin jos edustaa jotakin yleisurheiluseuraa ja jos urheilukentällä kilpailee tai tällä virallisilla reiteillä tai mikä on niin kuin mitattu tämmöisen kympin puolimaratonin tai maratonin reiteiltä, niin sieltä on ottanut nämä tilastot itselleni. Tässä tosiaan tuloskatsaus maratonjuoksuihin. Kai sitten rupeaa vanhaksi tulemaan, kun vanhoja muistelee. Ja ainakin tämmöisiä aikoja ja näin poispäin. En tiedä, kiinnostaako ketään. Jos kiinnostaa, niin voi kommentoida, laittaa palautetta. Vauhti nyt ei välttämättä enää hirveästi parane, eli tuonne kymppijoukkoon pääseminen saattaa edellyttää töitä, mutta yritän päästä vaikka ensi vuonna muistaakseni, vai sitä seuraavana Jyväskylässä on taas SM-maratoni, niin sinne tavoitteeksi voisi laittaa ajan ja hyvän sijoituksen tällä top 10 listalla. Ei muuta kuin hyvää iltapäivän ja illan jatkoa. Moro!